No niin, oikein hyvää iltapäivää Pajulahden liikuntahallista ja täällä on alkamassa superottelu, nimittäin finaali maalipallon EM-kilpailussa miesten osalta Liettua vastaan Saksa aivan tuossa tuokiossa ja kuvailutulkkaus nyt myös käynnissä ja puoliajalla ja ottelun lopuksi sitten netti-tvn kuuntelijoille myös Petri Posion kuvailuita ottelusta ja Petri Posio tuossa jo vähän ajatteli, että joko tulee, Saksa on huippupuolustava joukkue, huippuhyökkäjä joukkue on Liettua, että joko tulee tiukka tasainen ottelu tai sitten Liettua menee menuaan, oli ennustus tuossa, eli kaksi hyvin erilaista joukkuetta, Saksa puolustaa erinomaisen hyvin, Liettualla ei ole puolustus vahva, mutta on kova hyökkäjä, se on Rion paralympiavoittaja, Saksa ei ole mitaleilla ollut viime vuosina, oli kyllä kuudes Riossa hienosti ja 10 vuotta sitten Euroopan mestaruuskisoissa bronssi, joten ei ole tämä joukkue finaaleissa ollut, kokemusta on Liettualla ja katsotaan miten ottelu menee. Näiden tiehän molemmat oli lohkovoittajia alkusarjasta omissa lohkossaan. Saksa löi Suomen 8-5 puolivälieräottelussa ja Ruotsin eilen 6-3 välierissä ja sitten taas Liettua löi Tsekin puolivälierässä 6-3 ja Belgian eilen 4-7 välierässä ja näin he etenivät finaaliin ja nyt on alkamassa Saksan ja Liettuan välinen ottelu. Liettualla sentterinä siellä numero 5 Vasarauskis, ykköskulmassa oikealla numero 3 Joni Kaitis ja sitten vasemmalla kokenut Cibolis, Marius Cibolis seiskakulmassa ja Saksalla ykkösenä Tiide, ykkös täällä heittäjä johtaa maalitilausta numero 1 juuri Tiide, ei vaan Feiste tietenkin, Mihail Feiste heittää heti siinä seiskakulmaan, Ciboliksen kulmaan ja sitten Hörauf, nuoret numero 6 ykköskulmassa ja Steiger numero 3 vasemmassa kulmassa ja sitten Cibolis seiskakulmasta heittää sinne vitospuolelle Saksalle, Veistlen hyppää palloon ja sitten Steiger keskeltä, Steiger tämä nuori 21-vuotias ja Hörauf 20-vuotias nuorten maailmanmestareita 2 vuoden takaa, erittäin pitkiä poikia nämä Saksan laitapelaajat ja sitten sieltä lähtee Liettuan pelaajan numero 3 tietenkin Joni Kaitiksen, ei vaan 3 Vasarauskis tietenkin siellä oikeassa laidassa numero 3, tämä maalitykki, kova maalitykki ja on mennä maaliin tämä kova Hörauffin veto, Vasarauskis pompottaa pallon yli maaliin ykköskulmalla Vasarauskis. Justas Vasarauskis, numero 3, Liettuan ykköskulmalla oikeassa laidassa. Cibolis siellä vasemmassa laidassa ja keskellä sitten Brachauskis. Feistle keskeltä pompottaa siihen keskelle ja siellä varmasti Liettuan sentteri Brachauskis numero 5 ottaa pallon, ulottuva sentteri Cibolis vasemmalta seiskakulmasta vitoseen ja varmasti Veistle nappaa ja nopeasti takaisin sinne kulmaan seiskakulmaan Cibolikselle, mutta Cibolis pomputtaa pallon leveäksi. Sitten Brachauskis tulee seiskakulmasta heittämään, heittää kierteisen Saksan seiskakulmaan, siellä Steiger rauhallisesti nappaa pallon, siirtyy sentteri oikealle puolelle kolmosektorille, heittää siitä kovaa, heittää keskelle, mutta Brachauskis pomputtaa pallon leveäksi. Sitten Vasarauskis. Vasarauskas numero 3 ristiin ykkösestä ykköseen. Hörauf blokkaa pallon ykköskulmassa. Saksan ykköskulmassa Oliver Hörauf leveäksi numero 6 ja siirtyy siihen kolmossektorille hieman keskemmälle sentterin oikealle puolelle. Heittää siitä, heittää vitoseen. Cibolis on hieman vaikeuksissa, saa kuitenkin pallon seiska kulmassa vasemmassa laidassa Liettuvan. Cibolis, Marius Cibolis siihen keskelle ja Feistle nappaa pallon. 10-15 ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Feistle siellä ykköskulmassa. Hörauf tekee tilaa, Feistle pommittaa siihen hienosti, pommittaa siihen vitoskohdalle Brachauskiksen ja Ciboliksen väliin, sitten Vasarauskas tulee heittämään siitä vitospaikalta, heittää kovaa, heittää Steigerille sinne vitospuolelle ristiin, Steiger siirtyy kolmospaikalle, vetää siitä vitoseen, Liettua vitoseen suoraan siihen välein ja haetaan sitä sentterin ja laitapelaajan välein ja Brachauskis ja Cibolis saa pallon, sitten Vasarauskas sinne ristiin jälleen Hörauffille, oi, sitten sattuu kämmi saksalaisille, heillä on jo pallo hallussa, Feistle ja Hörauf syöttelevät siinä ja pallo Hörauffin jalkojen välistä omaan maaliin, maali merkitään Vasarauskakselle ja ajassa 9.41 ensimmäistä puoliaikaa, kun Liettua siirtyy 1-0 johtoon tässä finaaliottelussa.
Se oli hieman, Saksa on puolustanut ja puolustuspäin virheitä ei ole hieman tullut, mutta tämä nuori saksalaisjoukkue, no Veisle on jo siinä vähän kokenutkin 24-vuotias, mutta Hörraff 20, Steiger 21-vuotias, he ovat hieman ehkä hermostuneet tässä ja pallo polttaa näpeissä ja pallo maaliin, oma maali ikään kuin saksalaisille ja Liettua johtaa 1-0, sitten Cibolikselle Steigerin vetosen seiskakulmalle, Cibolis lähtee sieltä heittoon vasemmasta tolpalta seiskakulmalta ja vitoseen sinne Saksan vitospuolelle, siellä kuitenkin Veistel nappaa pallon ja lähtee itse heittoon. Heittää vitospuolelle Liettualle, Brazauskis, Mantas Brazauskis, 27-vuotias sentteri numero 5 Liettualla, potkii pallon leveäksi, sitten Pasa Rauskas. Ja Hörraffille sinne oikeaan kulmaan, nyt Hörraff varmasti paikalla. Hörraff siirtyy vähän sinne keskemmälle, kakkos-kolmosektorille, heittää vitoseen, siellä taas sentteri, pitkä sentteri, ulottuva 5 Liettuan, Brazauskas nappaa pallon, antaa vasemmalle Cibolikselle, Cibolis vetää sinne ykköskulmaa kohti, Hörraff siellä paikalla, siirtyy sentterin vasemmalle puolelle, siirtyy sinne lähestulkoon, seiskapaikalle sieltä kutossektorista, veto keskelle, Brazauskis nopeasti, kierteinen pallo siihen keskelle, Feistelelle, ja Feistele nappaa pallon itselleen, siirtyy vasemmalle tolpalle, ei kuitenkaan aivan siihen, vaan siitä vitosektorilta heittää ristiin, heittää sinne seiskakulmaan, Cibolis pompottaa pallon keskelle ja siirtää sitten Brazauskas pallon Cibolikselle takaisin sinne seiskakulmaan. Cibolis vitospaikalle, siellä Steiger paikalla, Steiger nappaa pallon, Steiger vasemmalle tolppalle ja siitä seiskakulmalta ristiin kohti Liettuan seiskakulmaa, Cibolis potkii pallon leveäksi. Cibolis saa maalituomarilta pallon seiska tolpalle, sitten Veistle, että korjataan pelilaseja tuomarin toimesta. Aikaa on 8.21, ensimmäistä puoliaikaa, tarkkaa puolustusta, kovia heittoja on tullut molemmin puolin. Liettua johtaa 1-0 tuolla Saksan kömmähdysmaalilla. Saksa siellä möhli oman maaliinsa, sillä Hörraff ja Veistle syöttelivät ja Hörraffin jalkojen välistä pallo maaliin. Sitten Cibolis harhauttaa Pasa Rauskas oikeasta laidasta heittoon, Veiste nopeasti takaisin siihen kolmospaikalle, Brazauskas sitten blokkaa pallon sentterinä leveäksi, Pasa Rauskas saa pallon oikeassa laidassa, heittää siihen vitospuolelle ja sieltä Veistle nopeasti, nopeaan tämä sentteri, hän nousee nopeasti pallon kanssa ja heittää nopeasti, Pasa Rauskas antaa Cibolikselle, Cibolis tulee oikeasta laidasta ykköskulmasta heittämään, Veistle potkii pallon keskeltä leveäksi. Hörraff oikealla tolpalla, eli ykköskulmassa, Saksan ykköskulmassa, siirtyy askeleen vasemmalle kakkosektorille ja siitä sitten heitto vitospaikalle, Liettuan Brazauskis sentteri potkii pallon leveäksi, Cibolis saa pallon vasemmalla tolpalla, seiskakulmassa, 7.40 ensimmäistä puoliaikaa hän antaa Pasa Rauskakselle, Pasa Rauskas käy sivaltamassa sieltä seiskakulmasta heiton Saksan kolmospaikalle, siellä Hörraff paikalla, sitten Veisle keskeltä pompottaa vitospaikalle, Brazauskas jälleen, Brazauskis sentteri hienosti paikalla numero 5 Liettualta ja Cibolis vasemmalta ja heittää hienon maalin, oliko pitkä? Taisi olla pitkä heitto, ei ole maali, se oli pitkä heitto ja rankkari, Cibolis joutuu torjumaan rankkaria ja nyt on sitten rankkarispesialisti numero 1 maailmassa tällä hetkellä, tai ainakin Euroopassa, Saksan Veistle. Mihail Veistle, katsotaan, lähtee sinne seiskakulmalle eli vasempaan laitaan. Cibolis on 3 metrin viivalla keskellä ja lähteekö hakemaan laitaa? Lähtee, Cibolis ehtii, hakee sitä ykköskulmaa Liettua, mutta Cibolis tulee hienosti käsinen väliin ja blokkaa pallon leveäksi ja torjuu rankkarin, tilanne edelleen 1-0 Saksalla. Ei vaan tietenkin Liettua. Pasa Rauskas. Ykköskulmassa oikeassa laidassa numero 3, 25-vuotias Liettuan ykköstykki heittäjä siirtyy keskelle. Brazauskas sentteri tekee tilaa keskelle Feistelle. Feistel nappaa pallon keskialueelta, antaa sen Steigerille. Steiger lähtee keskeltä heittoon, pyörähtää, heittää sinne seiskakulmaan. Cibolis nappaa pallon tai potkii sen keskialueelle. Brazauskas käy noutamassa Cibolikselle. Cibolis ristiin seiskaan Steigerille. Steiger nappaa pallon. Siirtyy sinne sentterin oikealle puolelle, kolmossektorille, heittää siitä vitoseen, Brazauskas jälleen potkii pallon ulos, Cibolis saa pallon, seiskakulmalla heittää kolmoseen, siellä Hörraff jalkoiden välissä. Hörraff lähtee kolmosesta heittoon, sentterin oikealta puolelta heittää keskelle, Brazauskiksen jalkoihin,
sentteri Brazauskis potkii sen keskialueelle ja käy noutamassa. Ja Basarauskas Justas, 25-vuotias heittotykki, heittää ristiin sinne ykköskulmaa kohti. Höyraf blokkaa pallon leveäksi. Sitten Veisti tulee ykköskulmasta oikealta tolpalta heittämään. Heittää kovaa keskelle. Brazauskis nappaa pallon, antaa sen Basarauskikselle oikeaan laitaan. Basarauskas keskelle ja Veistlen alta, kainalon alta pallomaali. Ei ollut edes mikään tykki kova heitto, mutta nyt on vähän hermostunut Saksan puolustus. He ovat päässeet finaaliin ja Mihail Veistle kainalon alta. Basarauskakselle toinen maali jo tässä ottelussa, numero 3. Arturas, ei vaan Justas, Basarauskas, hän heittää keskeltä. Sentteri Veistlen kainalon alta maalin, kun 6-13 on ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Liettua johtaa 2-0 ja Saksa ottaa aikalisän. 6-13 siis otteluaikaa jäljellä. Saksa on huippupuolustava joukkue, mutta nyt pari virhettä puolustuspäässä. Ensin Höraf ja Veistle siellä pompottelivat pallon omaan maaliin ja nyt sitten keskeltä Veistlen kainalon alta Basarauskaksen veto maaliin ja 2-0 Liettua johtaa. Liettua on pystynyt puolustamaan hyvin Saksan heittoja, torjunut myös Cipollis yhden rankkarin ja tilanne on Liettualle 2-0, kun 6-13 on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Ja pallo Saksalla, Steiger 7 kulmassa siirtyy siihen keskelle. Thomas Steiger heittää 7 kulmaa kohti, Cipollis potkii pallon leveäksi. Cipollis 7 kulmassa vasemmalla tolpalla, Liettuan vasemmalla tolpalla lähtee heittoon, kierrättää ja suora veto kolmoseen. Siellä kuitenkin Höraav jalkoinen välessä ja hän menee sinne 7 kulmalle saakka, peruuttaa Steiger sinne maalin siellä sitä maalikehikon ulkoa, hakee sieltä ykköskulmaa Basarauskasta. Hän on kuitenkin hyvin paikalla ja saa pallon sieltä sentteri Brazauskiksen avustuksella. Sitten ristiin ykköskulmaa kohti Höraufille. Basarauskas menee kuitenkin ulos tämä heitto. Ja numero 6. Höraaf antaa sinne kolmoselle Steigerille. Steiger siirtyy keskelle. Pyörähtää ja kova veto 7 kulmaa kohti. Cipollis potkii pallon leveäksi. Cipollis jo 42-vuotias Marius Cipollis, kokenut maalipalloilija Liettuvan 7 kulmassa vasemmassa laidassa. Steiger keskeltä ja Basarauskas blokkaa pallon ykköskulmassa leveäksi. Ja Basarauskas saa pallon sitten ykköskulmaan maalitolpalle, oikealle maalitolpalle ja hän siirtyy keskelle. Lähtee keskeltä heittoon, heittää keskelle. Veistle nyt varmana paikalla, nappaa pallon itselleen. Siirtyy siihen kakkosektorille hieman oikealle, heittää siitä vitospaikalle, siellä kuitenkin Liettuan sentteri Brazauskis paikalla ja Cipollis 7 kulmasta heittoon. Kohti suoraa ykköstä Höraafille. Höraaf nappaa oikeasta kulmasta, ykköskulmasta pallon itselleen, siirtyy keskelle heittoon. Höraafin heitto, hyvä heitto sinne kolmoseen, kolmossektorille. Basarauskas vaivoin saa torjuttua pallon nilkoillaan. Basarauskas heittoon ykköskulmasta keskelle, Veistle nappaa pallon nopeasti takaisin, tulee sinne ykköskulmaan, mutta ohi menee Veistlen veto. Sitten Basarauskas antaa pallon Cipollikselle. Cipollis tulee siihen ykköskulmalle heittämään oikeasta laidasta ja keskelle, tai sen vitospuolelle Veistlelle. Ja Veistlelle nopeasti sitten takaisin Cipollikselle. Cipollis tulee 6 metrin viivalle, ei ehdi sinne omalle paikalle torjumaan, saa pallon ja palaa sitten omalle paikalleen. Ja sitten Basarauskas vitoseen ja siellä Steiger paikalla. Steiger 7 kulmasta ristiin 7 kulmaan Cipollikselle. Cipollis pompottaa eteensä pallon ja saa sen itselleen. Lähtee heittoon 7:sta ristiin vitos paikalle. Steiger jälleen paikalla 3.57, vajaa 4 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Sitten ykköskulmasta käy Steiger vetäisemässä, palaa omalle paikalle 7:aan ja Basarauskas nappaa pallon, siirtyy keskelle. Ja heittää kolmoseen, heittää maali, siellä Veistle
Saksan sentteri ei pääse mukaan tähän palloon ja Höyraavin jalkojen pallo kautta kolmosesta pallo maalin kattoon. Ja Pasa Rauskas, Justas Pasa Rauskas, hänestä taitaa tulla tämän turnauksen maalikunkku. Hän on jo johdossa maalin erolla veisteen ennen tätä ottelua. Ja nyt jo kolmas maali tälle 25-vuotiaalle liettualaiselle Justas Pasa Rauskaksille. Hän heittää maalin kolmosesta ja tilanne on 3-0, 3-43 on ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Sitten Feiste lähtee seiskakulmasta heittoon, heittää keskelle. Rachauskis sentteri nappaa Cipollis seiskakulmasta kohti suoraan sinne ykkösen Höyraufille. Höyrauf on tarkasti paikalla, pallo menee hieman ohi. Höyrauf antaa Steigerille keskellä, Steiger Feistel tekee tilaa, Steiger lähtee keskeltä heittoon, heittää keskelle, Brazauskis nappaa varmasti pallon kiinni, antaa sitten oikea laita Pasa Rauskakselle, hän siirtyy keskelle heittoon, Pasa Rauskas numero 3 keskelle, Feistel nappaa nyt pallon, pompottaa hieman eteensä, käy hakemassa pallon, hakee itse heiton keskeltä. Kova pomppu siihen vitospuolelle. Brazauskis potkii pallon leveäksi. Siellä on Cipollis myöskin varmistamassa palloa. Cipollis seiskakulmassa vasemmassa laidassa Liettualta heittoon. Heittää keskelle Feistille ja vähän pommitaan Feistille nopeasti. Ja hieno maali. Hieno maali. Hän Cipollista hieman siinä pommittaa. Cipollis ensin Feistille. Feistille nopeasti tulee pallo takaisin Liettuan seiskakulmaan vasempaan laitaan. Cipollis ei ehdi sinne takaisin ja tilanne on 3-1. 2.49 on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä, kun Saksa kaventaa. Tilanne on 3-1 Liettuan johto. Olipa Veistileltä hieno tilanne, Mihail Veistle. Kyllä siinä vähän Cipollista juoksutti tuossa maalissa. Sitten Pasa Rauskas ykköskulmalla. Pasa Rauskas ristiin Veistlelle. Veistle ottaa pallon itse. Lähtee vielä heittoon. Heittää sinne seiskakulmaan jälleen Cipollikselle. Cipollis pompottaa pallon eteensä. Nyt Cipollis ei varmasti lähde sieltä höntyilemään, hirveästi pitää kulmaa. Hän oli aika aktiivisesti kokenut pelaaja, lähtenyt sieltä liikkeelle ja sitten jäi kulma auki. Siellä oli tilaa vaikka kuinka paljon, kun Veiste sinne tykitti. Sitten Höyrauf oikeaan kulmaan Pasa Rauskakselle. Pasa Rauskas blokkaa pallon leveäksi, saa sen sitten maalituomarilta oikealle tolpalle ykköskulmassa. Sieltä lähtee Pasa Rauskiksen heitto keskelle. Veisten alta on jälleen mennä pallo sieltä kainolla alta, mutta hän kaatuu juuri pallon päälle. Steigerin seiskakulmasta keskelle. Brazauskis nappaa pallon, blokkaa sen keskialueelle, käy hakemassa. Pasa Rauskas ykköskulmasta heittoon ristiin, heittää Höyraufille oikeaan kulmaan, ykköskulmaan sinne Saksan kulmaan. Sieltä Höyrauf, Oliver Höyrauf. 20-vuotias nuorukainen ja kovaa vetää Cipollikselle kohti suoraan. Cipollis takaisin nopea Feistlelle. Feistle nappaa pallon keskialueelta itselleen. 1.40 on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. 3-1 on Liettua johto. Feistle keskeltä pompottaa Cipollikselle sinne seiskakulmaan. Cipollis potkii pallon leveäksi. Ja sitten Pasa Rauskas hiipii sinne seiskakulmalle heittoon, siirtyy vähän keskelle, siitä vitospaikalta lähtee heitto, kierteinen heitto vitoseen sinne Steigerille, Steiger nappaa palloni eteen, Feistle käy sen noutamassa Steigerille, Steiger seiskakulmasta ja vitoseen, Brazauskis potkii pallon toimitsija pöydän. 1.18 ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Liettua johtaa 3-1 Euroopan mestaruuskilpailuiden miesten maalipallofinaalia. Liettua Saksa 3-1. Sitten Cipollis seiskakulmasta veto kolmoseen. Höyrauf jalkoinen välissä. Höyrauf nousee ylös, lähtee kolmosesta heittoon itse. Vähän siitä Veistli tekee tilaa. Ja sitten keskelle Brazauskis, varmasti Liettuan sentteri, on varmasti napsinut kyllä palloja kiinni. Pasa Rauskas siinä keskeltä sitten heittoon pyörähtää ja pompottaa hienosti. Maalin saakka kolmosesta oli hieno pomppu, se tulee tippua aivan sinne kutosen viivalle, Saksan viivalle, se on sallittu heitto, hieno yläkertoinen pomppu siitä kolmosesta, Höyraufin ja Veisten välistä maalin kattoon ja tilanne on 4-1, 56 sekuntia on ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä, Steiger pallon kanssa seiskakulmassa vasemmassa laidassa. Se oli jo hieno maali ja neljäs maali on Pasa Rauskikselle tässä ottelussa ja 4-1 Liettuan johto. Sitten Steiger vitoseen ja blokkaa sieltä Brazauskis pallon leveäksi. Sitten Pasa Rauskas antaa pallon Cipollikselle. Cipollis siirtyy sen keskelle ja sentteri Brazauskis sinne tekee tilaa vasempaan laitaan. Cipollis
kuitenkin hiipii sinne seiskalle, Pasa Rauskas hämää sentteri, niin siinä oli se pitkä heitto tietenkin Steigerillä ja ohi menee reilusti 3 metriä, vetää Sipolis ohi tuolta Saksan oikean tolpan ja ei ole hädän päivää Steigerillä torjua tätä rankkaria. Se oli pitkä heitto se Steigerin heitto ja rankkaria lähdettiin. Pasa Rauskas yrittää hieman hämätä. Sitten Veistle siirtyy seiskatolpalle vasempaan kulmaan. Lähteekö sitten suora veto? Ei vaan hienosti siihen kolmoseen heittää. Siinä välissä sitten Pasa Rauskas ja Brasauskis yhdessä torjuvat pallon. Pasa Rauskas heittää keskelle. Veistle nappaa pallon. 38 sekuntia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Ja Saksa on pinteessä. 3-4-1 on Liettuan johto. Liettua johtaa hienosti tämä finaalia. Pasa Rauskas siinä tulopalla antaa Cipollikselle pallon. Cipollis tulee tästä ykköskulmasta heittämään, heittää keskelle Veistelelle. Pistääkö Veistele sinne? Pistää sinne seiskakulman ja Cipollis saa sen pompotettua pallon vaivoin. Siinä toinen samanlainen tilanne kuin Veistele teki sen ainokaisen maalin. Siinä oli Cipollikselle mennä seiskakulman sama. Hän käy toiselta kulmasta, ykköskulmasta heittämässä pallon ja Veiste nappaa sen nopeasti kiinni ja äkkiä seiskakulmaan, jonne Cipollis ei ole ehtinyt, kun hän kiertää sitä sentterin etupuolelta maaliin. Hän kuitenkin siinä kutosen viivalla saa vaivoin torjuttua pallon ulos. Se menee ihan siitä tolpan juuresta melkein seiskakulmaan lipupallo. Ja tällä tavalla Veiste teki sen Saksan ainokaisen ja nyt meinasi tulla toinen tilanne. Kuitenkin 4-1 Liettuan johto, kun 18 sekuntia on ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä ja Liettua ottaa aika lisään tässä hässäkkätilanteessa. Cipolliksella pallo. Ja siellä pyyhittiin vähän paperia, heitetään vielä kentältä. Sentteri Brasauskis heittää paperit kentälle ja Cipollis heittää pallon vain tuohon varmuuden vuoksi omaan vaihtoaitioon ja pallo siirtyy sinne Saksalle. He eivät olleet varmoja, paljonko oli aikaa ja varmuuden vuoksi heitti siihen omaan vaihtoaition pallon. Antaa sinne Steigerille 18 sekuntia aikaa. Ja sieltä lähtee Hörraufin veto itse asiassa kolmospaikalta ja vitoseen ja Brasauskis potkii pallon yli rajan ja takaisin pallo Saksan päätyyn. 9 sekuntia jäljellä ottelua. Steiger siirtyy keskelle. Lähtee heittoon, heittää seiskakulmaa kohti, mutta ohi menee heitto ja 2 sekuntia jää taulun aikaa ja näin hetken kuluttua alkaa puoliaika. Cipollis saa pallon vielä siinä seiskakulmalla, 2 sekuntia vielä heitto lähtee, mutta aika loppuu. Puoliaika alkaa juuri nyt, 4-1 on Liettuan johto, kun lähdetään toiselle puoliajalle tässä finaaliottelussa Euroopan mestaruuskilpailussa Viesten välillä Liettua, Saksa. Ja puoliajalla nyt otamme tuohon netti-tvseen hieman muutaman kommentin Petri Posiolta Suomen valmennuksesta ja sen jälkeen palataan kuvailutulkkaukseen myöskin. No niin, netti-tvn puolella täällä studiossa Petri Posio, miltä se on ensimmäinen puoliaika näyttänyt? No siinä oli erän alussa Liettualla aika hermostuneita, pari pallon nostoa siitä, mutta kun selvisi niistä tilanteista, niin sen jälkeen kyllä kuitenkin se hallinta oli Liettualla. Että eivät vielä edes tarvinneet käyttää täyttä hyökkäystehoa. Ja vaihtoja ei ainakaan suoritettu. Luuletko, että tuohon toiselle puolelle lähdetään samoissa kokoonpanoissa? No, Liettualta voisi olettaa, että vasemman laidan Marius Cipollis lähtisi vaihtoon, että sieltä tulisi vähän puolustamaan pelaajan tilalle, mutta Liettualla on hyvä materiaali joka paikkaan. Ja tuo Saksan hyvä puolustusrakoli tuossa oli hermostuneessa, jotta tietysti oman maalinkin siinä sivaltivat siinä alussa ja Kainalon alta meni Veistelelle pari, että oliko siellä semmoista nuorilla pojilla hieman semmoista hermostuneisuutta nähtävissä ensimmäisellä puolella? Kyllä minä uskon, että se oli, on varmasti nimenomaan tätä, että kokemattomuutta vielä finaaleissa. Suuri Liettua vastassa. Kyllä, ja näytti siltä, että peli tasoittuu kuitenkin mitä pidemmälle tuossa tuo erää meni, että saksalaiset pääsivät tuohon mukaan ja varsinkin se yhden maalin jälkeen. Mutta kovahan tuo heittäjä, tuo Pasa Rauskas, ja kaikki maalit heitti tuossa 4 maalia ensimmäisellä puolella. Kyllä, ja todella monipuolinen, että pomppu on ihan spesiaali hänelle ja sitä tullaan varmaan toisen erän loppupuolella näkemään vielä enemmän. Mutta Siljat sujuu ja kiertää, on kyllä monipuolinen pelaaja. Hyvä, kiitoksia Petri näistä kommenteista. Ja mikä on vielä arvio, paljonko on lopputulos, kun toinen puoli aika pelataan? No, Saksa tarvii alkuun nopean maalin. Jos ei sitä tule, niin tämä voi olla rumat lukevat sitten kyllä Liettua voitoksi. Kyllä, kiitoksia Petri kommenteista ja sitten pelin jälkeen otetaan nopeat vielä tuolla kentän laidalla. Kiitos.
No niin, ja nyt sitten kuvailutulkkauksessa myöskin ollaan mukana. Otettiin Petri Posiolta hieman muutama kommentti tuossa netti-tvn puolelle. Ja siellä Petri just sanoikin, että Saksalla oli hieman hermostuneisuutta nähtävissä nuorilla joukkueilla siinä ensimmäisessä puoliajalla, kun kokenut ja menestynyt Liettu oli vastassa, mutta hyvin Saksa kuitenkin sitten peliin pääsi, ja tämä Pasa Rauskaksen 4 maalia niin on monipuolinen heittäjä, tämä Liettua numero 3 tuolla oikeassa laidassa, ja sitten kun ajateltiin, tuleeko vaihtoja, niin Chipolista ajateltiin, että tuleeko vaihto, mutta ainakin jatkaa vielä tuolla seiskakulmassa numero 8 Liettuan Chipolis, että sinne Petri ajatteli, että sinne puolustavampi pelaaja voisi tulla jossakin vaiheessa, mutta katsotaan, Saksan olisi saatava nopea maali tässä puoliajan jälkeen tai muuten voi tulla Liettualle rumat lukemat tässä ottelussa. Mutta 4-1 tilanteessa lähdetään toinen puoliaika, finaali, Euroopan mestaruusfinaali Saksan ja Liettuan välillä. Saksa jatkaa samalla joukkueella, Veistle, Mihail Veistle, sentterinen numero 1. Sitten ykköskulmassa oikealla Oliver Hörauvi ja vasemmalla Thomas Steiger numero 3 seiskakulmassa. Ja myös Liettua jatkaa samalla Justas Pasara, ei vaan Mantas Brazauskis, sentteri numero 5, ja sitten Justas Pasarauskas ykköskulmassa juuri pallon kanssa, ja sitten Maurius Chipolis seiskakulmassa vasemmalla, ja sieltä lähtee Pasarauskaksen veto ykköskulmasta heti sinne vitossektorille Saksalle. Steiger saa pallon, ottaa keskeltä heiton sinne seiskapuolelle Chipolikselle. Chipolis potkii pallon keskialueelle, ja sieltä Brazauskis käy noutamassa, antaa sen Chipolikselle ja Chipolis takaisin sinne vitoseen. Siellä on kuitenkin Steiger varmasti paikalla. Hän palaa tähän ykköskulmalle oikealle laidalle. Siitä keskelle Brazauskis potkii pallon jälleen keskialueelle. Käy hakemassa, antaa sinne oikeaan laitaan Pasarauskakselle. Ja sieltä lähtee tämän pomppu, kova pomppu, ja se on maalissa. Kyllä tässä nyt Petri Posien ennätys, että jos ei Saksa saa tässä nopeaa maalia, niin voi rumat lukemat tulla. Ja nyt on 5-1. Tämä sama hirmuinen heittäjä numero 3, Justas Pasarauskas, täräyttää jälleen siitä sentterin ja laitapelaajan välistä kolmosesta pallon maaliin. Ja ei mahda Veistle eikä Hörau mitään. Tilanne on 5-1. 11-19 on otteluaikaa jäljellä. Ja Hörau lähtee sitten oikealta heittoon. Siirtyy siihen kuitenkin sentterin vasemmalle puolelle kolmospaikalle. Ja sieltä lähtee Hörraufin veto. Ja hyvä pomppu onkin siihen Liettuan kolmospuolelle, mutta jalkoinen Pasarauskas, pitkä kaveri, ottaa pallon. Chipolis käy sieltä vetämässä, heittää vitoseen, Saksan vitoseen. Siellä kuitenkin Steiger paikalla. Steiger käy ykköskulmasta heittämässä Chipolikselle seiskaan. Chipolis blokkaa pallon keskialueelle. Sieltä Brazauskis käy hakemassa, antaa Pasaraukselle. Pasarauskas vitospuolelta keskelle Veistle. Veistle nopeasti seiskapuolelle Chipolikselle, mutta ohi. Ohi vetää Veistle tämän seiskakulman vedon. Chipolis seiskakulmassa vasemmalla laidalla, Liettuan vasemmassa laidassa heittoon. Ja kova tulee kohti suoraan Hörraufille. Hörrauf kuitenkin valmiina Saksan ykköskulmassa, eli oikeassa laidassa. Ja Hörrauf heittoon. Ja hyvä heitto, siellä oli nyt kyllä tilaa tuossa Liettuan puolustuksessa sentterin ja seiskapelaajan välillä tuossa vitossektorissa. Brazauskis ei lähde ollenkaan siihen mukaan ja Chipoliskaan ei oikein lähde, ja siinä oli tilaa kyllä parillekin pallolle, ja näin Hörau heittää kavennuksen 2-5, kun 10-27 on ottelun toista puoliaikaa ja ottelua jäljellä. Sitten Pasarauskas siirtyy ykköstolpalle sinne oikeaan laitaan ykköskulmaan, ja sieltä keskelle heitto. Siinä Veistle ei tahtaisi mitään, mutta Hörauf käy pelastamassa maaliviivalta, pitkinen jalkoinen. Hörauf siirtyy siihen kolmosektorille, heittää siitä jälleen Brazauskiksen Liettua sentterin käsien kautta, menee läpi, mutta Pasarauskas pelastaa kolmospaikalla takana. Chipolis heittää vitosektorista ulos, ykköskulman ulos, Saksan ykköskulman ulos. Sitten Hörau nappaa pallon, antaa Steigerille. Steiger tulee ykköskulmalle heittämään oikeasta laidasta, heittää kohti seiskaa, mutta ohi menee tämä Steigerin veto, ja maalituomarin kautta Chipolis palloon, antaa sen Pasarauskakselle. Hän hiipii sitten sinne ykköskulmalle oikeaan laitaan, ja sieltä Pasarauskaksen veto lähtee. Se lähtee maaliin saakka. Se on 6-2. Ei maada mitään siitä vitossektorista sentterin vasemmalta puolelta Steigerin jalkojen kautta pallo maaliin. 2-6 on Liettuan johto tällä hetkellä, kun 9.39 on ottelua aikaa jäljellä. Hörau pallon kanssa, antako Veistlelle, Veistle keskellä. Ja Pasarauskas jälleen maalintekijänä sieltä
on tainnut tehdä kaikki maalit. Ja sitten tulee aikalisä, tulee Saksan aikalisä. 26.9.39 on otteluaika jäljellä ja Tukala on Saksan paikka. Se on päässyt finaaliin, se on ollut tyytyväinen, on esittänyt erittäin hyvää puolustuspeliä koko turnauksen. Mutta nyt on kovaa Liettua vastaan kyllä ollut pinteissä ja ei ole ollut hyvästä puolustuksesta tietoakaan Saksan joukkueella kuin ajoittain. 6 maalia tullut ja ei olla vielä pitkälläkään pelissä omaan päähän. Saksalla Liettua on mennyt 2 maalia ja tilanne 2-6 ja sitten on aikalisia pidetty. Feistle keskellä pallon kanssa, Hörauf siirtyy ykköskulman oikealle ja Steiger sillä vasemmalla. Ja siellä sitten normaalisti Liettua siellä oikeassa ykköskulmassa. Vasarauskas, maalitykki Brazauskis siinä keskellä ja sitten Sipolis vasemmassa kulmassa seiska paikalla. Ja Feistle lähtee siitä vitospaikalta heittoon hieman siitä sentteriviivan vasemmalta puolelta, heittää oikealta ulos sieltä seiskakulman. Sipolis siirtyy vitossektorille sentterin vasemmalle puolelle ja sieltä vetää ykköskulmaa kohti, mutta Hörau blokkaa pallon leveäksi. Hörau ykköskulmassa heittoon. Heittää sinne vitospaikalle. Siellä oli jälleen, olisi ollut tilaa, mutta nyt heitto suuntautuu Brazauskiksen jalkoihin. Cibolis kovaa siihen kolmossektorille. Siellä Hörau ja sitten veisti nopeasti sentterille takaisin. Ja sitten Vasarauskas keskeltä. Feisle potkii pallon keskialueelle ja ulos. Ja meneekö se sitten aina tuonne Liettuan päätyyn? Pallo kyllä menee sinne ulos. Ja Cibolis saa sen pallon siinä seiskakulmassa vasemmalla laidalla itselleen. Cibolis lähtee heittoon. Heittää keskelle sinne vähän vitospuolelle. Feisle nappaa pallo kiinni ja lähtee kutossektorilta heittoon, heittää sinne ykköskulmaa kohti. Vasarauskas kuitenkin paikalla ja sitten potkii pallon keskelle. Brazauskis käy sen noutamassa Vasarauskakselle ja sieltä lähtee ykköskulmasta jälleen kova veto tähän Saksan kolmospuolelle. Siellä kuitenkin Hörau valmiina. Ja Hörau lähtee kolmospaikalta ykköskulmaa kohti. Siellä kuitenkin Vasarauskas paikalla ja jälleen Vasarauskas heittoon. Ja tulee sinne vitospuolelle, Saksan vitospuolelle, sentteri veisti nappaa pallon, antaa Steigerille, Steiger siirtyy tänne ykköskulmalle heittoon, heittää siitä kohti vitosta ja sieltä se pomppii sitten Cipoliksesta sentteri Brazauskiksen selkään ja melkein maaliin, mutta maaliviivalta käyvät liettualaiset pelastamassa pallon, lähes maaliviivalta, ei maalia Saksalle. Feistle siirtyy sinne vitosektorille, sentterin viivan vasemmalle puolelle heittoon, seiskapuolelle ja siellä Cipolis potkii pallon leveäksi. 7.46 on otteluaika jäljellä, 2-6 on Liettuan johto. Sillä on turvallisen tuntuinen 4 maalin johto, mutta kuten tiedämme, maalipallossa 4 maalin johto voi huveta hyvin nopeastikin. Aikaa on vielä Saksalla vaikka kuinka paljon tässä tulla tasoihin ja tarvittaessa sitten ohikin tässä pelissä, mutta Liettualla kuitenkin hyvä paikka. Vasarauskas käy seiskakulmasta hakemassa pallon, siirtyy sitten ylärimaa pitkin ykköskulmaan oikealle tolpalle ja lähtee heittoon. Heittää ristiin sinne, heittää kakkosektorille, siellä Hörä on varmasti kuitenkin paikalla. Lähtee heittoon kolmospaikalta, heittää sinne vitoskohtaan, Cibolis siellä varmasti paikalla. Cibolis lähtee vitossektorista vasemmalta puolelta sentteriä heittoon, heittää siihen käsiin ykköskulmaan Hörauffille. Se on livetä Hörauffilta maalin saakka, mutta ei aivan, tolpassakin se käy. Sitten Hörauff sinne vitoseen, Brazauskis potkii pallon leveäksi ja pallo tulee aina saksalaisille saakka. Ja Hörauffilla sattui siinä äskeisessä tansassa sormiin oikein kunnolla ja siellä käydään lasiakin korjaamassa, mutta hän pitelee sormia. Siinä sattui pallo tai joku potku tuli sormille, hän irvistää ja sormeen sattuu, hän ravistaa vähän kättä, hän ravistaa ja taisi sinne vähän jalkaankin sattua. Hän on hieman kivulias siinä, mutta jatkaa kuitenkin Steger siinä vähän tönäisi, että ei muuta kuin
kovaa vaan kohti ja sitten Steiger vetää keskeltä, vetää vitospuolelle, Chipolis saa pallon, Chipolis nappaa sen itselleen seiska kulmaan vasempaan laitaan ja sieltä lähtee Steigerille, siis äsken vähän loukkaantuneille pelaajille, hän saa kuitenkin, ei Steigerille vaan Hörraufille, Hörrauf saa pallon kuitenkin, heittää siitä kolmospaikalta, heittää keskelle, Brazauskis saa sen varmasti antaa oikean laitaan Pasa Rauskakselle, joka siirtyy keskelle heittämään. Pasa Rauskas keskeltä heittää tähän ykköspuolelle. Hörraufille, Hörraufi nappaa pallon ja nyt Saksa ottaa aikalisän ihan oikein. Siellä oli vähän vaivaa ja katsotaan miten Hörraufi pystyykö jatkamaan peliä. Hän kyllä irvistää jonkun verran, pitelee sormiansa, mutta kyllä hän taitaa siinä nuori 20-vuotias Oliver Hörraufi, saksalaisjuniori, olla miesten pelissä. Kovassa paikassa EM-finaalissa Saksan pojat nyt ovat Liettua vastaan erittäin menestynyttä, 2000-luvulla menestynyttä joukkuetta hallitsevaa paralympiavoittajaa vastaan. He taistelevat Euroopan mestaruusfinaalissa. 2-6 on Liettuan johto, kun 6-41 on ottelua jäljellä ja vaihtoja ei suoriteta. Samoilla mennään Feisten Saksalla keskellä, ykköskulmassa Hörraufi ja seiskassa vasemmassa laidassa Steiger ja samalla tavalla sitten myös Liettua jatkaa. Chipolis edelleen jatkaa siellä kokenut 42-vuotias seiska kulmassa vasemmalla. Brazauskis keskellä ja Pasa Rauskas siellä ykköskulmassa oikealla. Sitten lähtee Veistelen veto seiska kulmasta. Se lähtee keskelle. Brazauskis blokkaa pallon leveäksi. Pasa Rauskas saa pallon ykköskulmassa. Lähtee heittoon. Heittää ristiin. Heittää ykköskulmaa kohti Hörraufille. Hörraufi blokkaa pallon leveäksi, saa sen sitten itselleen, kiertää sen seiskakulmalle lähestulkoon, lähtee sieltä 5-6 sektorista heittoon, hakee ykköskulmaa, Pasa Rauskas kuitenkin sillä paikalla ja heitto suuntautuu myös ohi. Pasa Rauskas keskeltä heittoon. Pomppua tulee sinne vitospuolelle, Veisle nappaa pallon, antaa sen, ei annakaan, vaan lähtee itse heittoon. 5-6 sektorista heittää ykköstä kohti Pasa Rauskakselle nyt heittyä sinne oikeaan laitaan. Nakataan, mutta Pasa Rauskas pitää hyvin paikkansa ja sieltä lähtee sitten keskelle heitto. Veitle nappaa pallon, antaa sen oikealle Hörraufille. Hörrauf on valmiina kolmossektorista, siirtyy vähän oikealle, siirtyy siihen kakkossektorille ja siitä heittoon heittää keskelle. Brazauskis saa pallon keskellä ja antaa Chipolikselle vasempaan laitaan. Chipolis sieltä 5-6 paikalta heittää, potkii sitten veistepallon leveäksi ja käy sen itse noutamassa. Tulee tähän seiskakulmaan heittämään, heittää. Seiskasta heittää Brazauskiksen jalkoihin ja sieltä menee pallo maaliin. Chipolis ei ole paikalla, hän on viemään edessä. Brazauskis sentteri on hieman myöhässä ja potkii jaloillaan sinne seiskakulmaan vasempaan laitaan pallon. Ja 5.22 on otteluaikaa jäljellä, kun Saksa tekee kolmannen maalin. Ja tilanne on tällä hetkellä 3-6 Liettuan johto ja pallo on Pasa Rauskaksella. Hän miettii mistä lähtee, hän menee ylärimaa kohti sinne ykköskulmaan oikeaan laitaan. Lähtee sieltä heittoon hetken kuluttua. Sieltä lähtee keskelle ja nyt ylärimassa käy pallo. Veisle pompottaa pallon keskeltä ylärimaan. Onnen kantamoinen on Saksalla. Se on mennä maaliin. Veisle sitten nopeasti seiskakulmaan. Se menee ohi. Chipolis on nyt siellä hyvin paikalla. Kyllä Chipolis ottaa tolpasta suuntaa. Lähtee seiskasta heittoon. Heittää ykköseen Hörraufille. Hörrauf blokkaa pallon melkein maaliin. Se oli kyllä ulkonakin. Hän nappasi sinne itselleen ja sitten blokkasi melkein jälleen oma. Steiger heittää aivan reilusti seiskasta ohi oikealta. Kohti seiskaa menee katsomon puolelle. Ja siellä sitten Pasa Rauskas käy seiskakulmasta hakemassa pallon Chipolisen edestä. Menee sitten ylärimaa kohti tuonne ykköskulmaan ja lähtee heittoon. Ja vitoseen sinne, siellä Steiger paikalla, potkii pallon keskialueella, Veisle ottaa pallon, käy seiskasta sivaltamassa, Veisle lähtee vauhtiin nyt, ja sieltä lähtee keskelle, tulee heitto, Veislen heitto, siellä oli varmasti Brazauskis paikalla, antaa Chipolikselle vasempaan laitaan, Chipolis vasemmalta seiskakulmasta tänne kolmospuolelle, siellä Veisle potkii palloa, vie sen keskialueelle, käy hakemassa, ja Hörraufille, Hörrauf sitten kakkos-kolmos paikalta, hyvä veto siihen, ja menee, meinaa mennä sieltä yli, Brazauskis kädestä, mutta Pasa Rauskas torjuu takana hyvin. Sitten Pasa Rauskas Hörraufille kolmoseen. Hörrauf kuitenkin blokkaa pallon. Veisle käy hakemassa, siirtyy seiskapaikalle heittoon. Heittää kohti suoraan melkein. Heittää sinne kolmospaikalle. Siellä kuitenkin sitten Pasa Rauskas paikalla. Ja Brazauskiksen kautta Chipolikselle. Chipolis vitosektorilta heitto ykköseen Hörraufille. Hörrauf blokkaa pallon leveäksi. Käy itse noutamassa pallon ja lähtee heittomaan kakkospaikalta. Heittää kohti suoraan. Hyvä heitto. Chipolis viime tingassa ehtii pallon eteen vitosessa. Brazauskis oli siinä jo ulkona. Ei ehtinyt tuohon pallon.
pallo mukaan ja Liettua ottaa aika lisään, kun 3.40 on otteluaikaa jäljellä. Liettualla on 6-3 johtotilanne tässä ottelussa ja vaihtoja ei ainakaan vielä olla tehty. Siellä lämmittelee saksalaismiehet, varsinkin numero 5 on siellä Havranke ottanut jo vähän verryttelytakkia pois. Ja onko hän tulossa sitten Stefan Havranke, 32-vuotias urheilija, jossakin vaiheessa kentälle. Mutta ainakin liettualaiset ovat siellä vielä verkkatakkeinen. On siellä numero 1 Montvidas ilman takkiakin, mutta ei ole edes lasit päässä siinä, että näyttäisi olevan, että liettualaiset jatkavat täällä. 3.40 otteluaikaa jäljellä, 6-3 Liettua johto. Liettua aika lisää pallo Basa Rauskakselle keskellä. Näin tulee lupa ja Basa Rauskas keskeltä ja keskelle Feisle nappaa pallon. Antaa Steigerille, Steiger siirtyy hieman oikealle, siitä sitten takaisin vasemmalle. Ja vitospaikalta heitto ristiin seiskakulmaa kohti siellä Cipollis Nilkkoinen välissä ja saa pallon kuitenkin itselleen. Ja sitten seiskakulmasta Cipollis sivaltaa ykköskulmaan Hörauffille. Hörauff varmasti paikalla ottaa tolpasta suuntaa ja lähtee heittoon. Heittää siihen Liettuan vitospuolelle, siellä sentteri Bracau. Prachauskus nappaa pallon Cipolliksen kautta seiskakulmasta ykköseen jälleen Hörauffille. Hörauff nappaa pallon, antaa Steigerille. Steiger tulee ykköskulmaan, kiertää ja heittää sinne vitospuolelle. Cipollista pommitetaan vanhaa miestä, 42-vuotiaasta oikein urakalla. Saksalaiset pommittavat siellä. Basa Rauskas sitten keskelle. Se menee Veistlen läpi, mutta Hörauff on jalkoinen varmistamassa takana. Ja Veistle nappaa pallon seiskatolpalta vasemmalta puolta heitto. Kolmospuolella nyt välillä. Siellä Prachauskis sentteri blokkaa pallon, antaa Basa Rauskikselle, joka Basa Rauskas lähtee keskeltä heittoon, heittää keskelle, Veistle varmasti nappaa pallon ja sitten aika lisää. Saksa ottaa aika lisään, kun 2.25 on otteluaikaa jäljellä ja 6-3 on edelleen Liettuan johto tässä ottelussa. Kova vääntöä on puolelta toiselle tässä toisella puoliajalla nähty ja tasaista sellaista ensimmäisellä puoliajalla oli tuota Saksan hermostuneisuutta nähtävissä, mutta hyvin ovat saksalaiset kestäneet kovana Basa Rauskaksen lähinnä tämän liettualaisen numero 3 heitot. Ei ole hirveän monta maalia sinne mennyt ja toisella puoliajalla ja Saksa on pysynyt tässä toisella puoliajalla hyvin Liettua matkassa mukana, ei ole revennyt lukemat pahoiksi vielä, kun 2.25 on otteluaika jäljellä ja pallo Saksalla. Veistle keskellä. Siirtyy vasemmalle tolpalle. Sieltä lähtee kohti suoraa ykköskulmaa kohti oikeaa laitaa siellä Basa Rauskas kuitenkin varmasti paikalla. Hän saa pallon, lähtee itse heittoon oikealta tolpalle ykkönen. Kova heitto sinne vitospuolelle. Ei ehdi Veistle siihen, mutta Steiger ehtii. Hän käy ykköspuolelta vetäisemässä vitoseen. Paha pallo, Cipollis kuitenkin torjuu sen eteensä. Ja Prachauskis käy nappaamassa pallon Cipollikselle. Cipollis sitten vitoskohdalta heittää ykköseen. Hörauff blokkaa pallon leveäksi. 1.54 on otteluaikaa jäljellä. 6-3 on Liettualla johto. Saksan tulee saada maaleja, jos mukaan vielä tähän finaaliotteluun. Mukaan vielä Euroopan mestaruuskamppailuun. Keskelle tulee Hörauffin veto. Ei ole nyt suunnat kohdillaan keskelle ja ohi menee saksalaisten vedot. Sitten Basa Rauskas vetäisee Steigerille sinne kutospaikalle. Steiger menee maalin sisään, tekee tilaa Veistlelle. Veistle seiskasta heittoon, heittää ristiin, heittää Cipollikselle seiskaan, mutta Cipollis potkii pallon hienosti keskialueelle. Basa Prachauskis käy sen noutamassa. Cipollis vitosesta ja ykköskulmaan Hörauffille. Hörauff kuitenkin hienosti paikalla. Hörauff ykköskulmasta heittoon. Ja heittää kohti suoraa Cipollikselle sinne seiskaan. Cipollis potkii pallon keskialueelle. 1.11 otteluaikaa jäljellä. Liettualla 6-3. Turvallisen tuntuinen 3 maalin johto tällä hetkellä. Ja ykköskulmasta Basa Rauskas. Ja vitos paikalle, siellä Steiger paikallaan, Veistle noutaa keskeltä ja Steiger pakittaa jälleen maalin sisälle. Steiger siirtyy seiskakulmaan tuolle vasemmalle tolpalle, heittää keskelle. Siellä kuitenkin Prachauskis, sentteri varmasti paikalla Liettua joukkueessa, antaa pallon oikea laitaan Basa Rauskakselle. Basa Rauskakselta heitto, tulee kolmospuolelle, Veistle nappaa sen kuitenkin keskialueelle ja antaa pallon
itselleen. Ja sitten Saksa vaihtaa numero 6, Oliver Hörer vaihtoon ja numero 5 kentälle. Eli Stefan Havranke sinne ykköskulmaan. Saksa vaihtaa. Saadaan lepoaikaa hieman ja vaihdetaan ja miehiä. Nyt pitäisi löytyä ratkaisija sieltä, joka vielä kaventaisi tuon Liettuan 3 maalin eron. 41 sekuntia on vain otteluaikaa, joten tiukka paikka on saksalaisilla, jos tästä vielä Euroopan mestaruusfinaalissa voitto kaivettaisiin. Liettualla on avaimet kädessä. Liettua ei tarvitse hötkyillä eikä tehdä maaleja. Samalla porukalla he ovat, he eivät ole vaihtaneet ollenkaan. Cipolis siellä seiskakulmassa. Brazowski sentterinä ja Vasa Rauskas siellä sitten ykköskulmassa ja sieltä lähtee jo Veistlen veto ja Brazowski varmasti käy noutamassa ja antaa pallon sitten Vasa Rauskakselle. Ja sieltä lähtee ykköskulmasta keskelle, Veistle torjuu eteensä, käy noutamassa pallon, pakittaa sitten siihen seiskakulmaan. 25 sekuntia enää otteluaikaa jäljellä. Veistlen veto ykköseen. Siellä Pasa Rauskas kuitenkin paikalla blokkaa pallon keskialueelle. Äkkiä käy hienosti Brazowskis sen nappaamassa, ettei se ehdi mennä saksalaispuolelle. Pasa Rauskas keskelle. Siellä Veistle ei kuitenkaan saa palloa niin hyvin haltuun, että lähtisi nopeaan. Ja viimeistä 10 sekuntia mennään. Liettua voittaa Euroopan mestaruuden. 4 sekuntia, 3 sekuntia aika lisää siellä Liettualle. 2 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. Liettua ottaa aika lisään. Liettua voittaa Euroopan mestaruuden. On kova tämä Liettua joukkue. Hallitseva paralympiavoittaja Riosta viime vuodelta on MM-kilpailusta nelonen Espoosta 2014 ja pronssia Euroopan mestaruuskilpailusta 2015, kultaa 2013, hopeaa 2011, kultaa 2009, kultaa 2007, joten on menestynyt joukkue tämä Liettua joukkue. Hirmuinen porukka ja on viemässä Euroopan mestaruuden jälleen Euroopan mestaruus Liettuaan. 2 sekuntia aikaa, he onnittelevat jo toisiansa. Siellä on Pasa Rauskas, siellä on Cibolis keskellä ja siellä on Brazowski. Ja 2 sekuntia on otteluaikaa, ottelu loppuu aivan tuossa tuokiossa. Euroopan mestari on Liettua ja Saksa on tehnyt hyvän turnauksen. Nuori Saksan joukkue ottaa hopeaa, on hyvä finaalivastus. Tänään ottelu päättyy, Liettua on Euroopan mestari ja voittaa lukemin 6-3 Saksan Euroopan mestaruusfinaalissa. Hieno kamppailu, päätämme selostukset tähän mitalien jakoseremoneja varttitunnin päästä noin 15 minuutin kuluttua, joten ei muuta kuin pysykää vielä seuraamassa täällä hallissa livenä. Tätä ei kuitenkaan ilmeisesti ainakaan selostettu enää. Kiitoksia.